Ai, minä pelasin Black Opsia zombimodessa Kinoter Totenissa. Se oli todella hauskaa. Onks pakko tehdä rahaa, rahaa, rahaa? Onks pakko tehdä rahaa, rahaa, rahaa? Ei vanhat blues-jätkätkään koskaan fyrkkaa nähneetkään. Onks pakko ostaa auto, auto, auto? Onks pakko ostaa auto, auto, auto? Ei vanhat blues-jätkätkään koskaan Toyotassa käyneekään. Onks pakko pitää hauskaa, hauskaa, hauskaa? Onks pakko pitää hauskaa, hauskaa, hauskaa? Ei vanhat blues-jätkätkään naaman virneessä olleet yhtenään. Onks pakko hoitaa kuntoon, kuntoon, kuntoon? Onks pakko hoitaa kuntoon, kuntoon, kuntoon? Ei vanhat blues-jätkätkään menneet puistilta minnekään. Onks pakko mennä saunaan, saunaan, saunaan? Onks pakko mennä saunaan, saunaan, saunaan? Ei vanhat blues-jätkätkään ois löylyssä viihtyneetkään. Nyt on pakko mennä nukkuu, nukkuu, nukkuu. Nyt on pakko mennä nukkuu, nukkuu, nukkuu. Että aamulla pääsen I woke up this morning laulamaan. Mitä toi nykyajan menosta mitään? Kilju! Mitä mä tapois? Puukolla. Ei vähän vaan bro. Paina tätä näljetä. Sinne mene. Onks ne kaikki muut muka kuollut? Miksi ne ei tuu lääkittäin sua? Ne on vähän niinku kaukana musta. Eikö ne taida niinku tulla auttaa? Sinne meni. Siellä kimeellä äänellä. Vois nostaa steak outiin. How quickly their trauma ends. Tää on ovi eikä tulla läpi. Ongelmia, pojat? Täällä ylhäällä. Täällä alhaalla penkin on pikkusia ongelmia. Tää on ovi eikä tulla läpi. Paikkaa sitä. Tästä on näitä jumpen. Toi vähän. Tää on ovi eikä tulla läpi. Good job.
Vodka for everybody. Missä mun pizza? Se taitaa olla tuolla jäteveden pudistuksessa, Mörri söi sen ja meni sen jälkeen vessaan. Miten se sinne päätyi? Mörjä kävi WC:ssä, ei jätevesipuhdistuksessa. No tuli se menee sieltä WC:stä sinne niin. Miten se on mahdollista? No, en mä tiedä. Oot nyt lai. Sä oot mulle paha seuraa. Sä oot mulle paha seuraa. Joka satuttaa. Sä oot mulle paha seuraa. Paha seuraa. Jota lauluyö, juhlayö, portsaril täysi työ. Lassea poistumaan vaatiessaan, häntä ovelle kantaessaan. Kotiin lähtö jo on, kotiin lähtö jo on. Lauluyö, juhlayö. Mörri aikoo vetää maratonin tolle avaimelle. Otei. Niin, että sun pitäis suojata sitä tolla tykillä tossa. Oto. Niin, että ammut vaan sillä niin saat ne tapettua. Oto, mä yritän. Onks pakko tehdä rahaa, rahaa, rahaa? Onks pakko tehdä rahaa, rahaa, rahaa? Ei vanhat bluesjätkätkään koskaan fyrkkaa nähneetkään. Onks pakko ostaa auto, auto, auto? Onks pakko ostaa auto, auto, auto? Ei vanhat bluesjätkäkään koskaan Toyotassa käyneekään. Onks pakko pitää hauskaa, hauskaa, hauskaa? Onks pakko pitää hauskaa, hauskaa, hauskaa? Ei vanhat bluesjätkätkään naaman virneessä olleet yhtenään. Onks pakko hoitaa kuntoon, kuntoon, kuntoon? Onks pakko hoitaa kuntoon, kuntoon, kuntoon? Ei vanhat bluesjätkätkään menneet puistilta minnekään. I'm a Superman and I'd like to play with my toys all the time and every day. And what are you doing here? This is my house. Go away, you rat.
I kill you if you don't go away. You understand me? Yeah or no? Mä en osaa englantia valitettavasti. What? Weird language is speaking. Rat, speak English you fool, or I kill you. Like I just said. Mä en osaa vieläkään englantia. What are you saying? I don't understand you. We have to play with my toys, and I'm gonna crush you like a mushroom. Epävarma Tarzan. Epävarma Tarzan. Epävarma Tarzan. Sitä minä oon. Luultavasti nykyään ei oo musta mihinkään. Noissa kilpakosinnoissakin viimeiseksi jään. Pelkään, että Janen vie joku renttu mikä lie. Minne johtaakaan mun vitakkoni tie. Enää leijonille kahden pysty turpiin. Alright, hatattuani Ovanaaman minä hain Satu Irjanin sivun, ja siinä oli tarina jostain läntterityypistä, jota tyttäsi mennä junaraiteella tuin Ilpi Onna, mutta ei uten Bentley. Bentley menee paljon nopeammin ja hän osaa näyttää tietotonetta. Mä en osaa sanoa unnolla. Mutta sitten Armelita pidätti Ovanaaman, osta hän oli ammustellut talossaan aivan hullulailla. Ja tuhlannut paljon ammutsia ja tällä tavalla yrittänyt murhata minut. Me menimme taas lomalle sitten USAhan, kuten nyt Aitti nyt normaalisti tintetisivät, että heippa vaan.